Se on terve moro hei. Tervetuloa Tapio teen kyytiin. Kaunis sunnuntai tässä lyhyen talvilomani aikana houkutteli lähtemään katsomaan, onko talvihoidolla tehty kesä tänne ulkoiluväylille ja pyöräteille. Siispä lähdetään ihan maantien pyörällä. Tervetuloa kyytiin. Keväisten lintujen laulassa voidaan todeta, että täällä on käynyt niin sanotusti klassiset. Ensin menee loskakeliksi, sitten tulee mukava pieni piristävä pakkanen. Ja kaikki hiekka painuu tonne jään sisälle. Tietää hauskaa pyöräilyä. Kun lähdin lenkille, kaivelin tämän ralehkin sieltä komerosta. Testailin vähän noin käsivaralla, että onko siellä renkaissa vielä ilmaa. Tuntuu ihan riittävän kovilta, kun käsillä vähän testaili. En pumpannut yhtään lisää. No niin, ne tuntuu pikkusen siis löysiltä edellä mainitusta syystä. Se on oikeastaan hyvä röpelöisellä jäällä. Mutta on tämmönen pakkasjää, ei ole siis plussa-asteita ja päällä ei lillu ollenkaan vettä. Niin heti mennään nuri. Kuuluisat viimeiset sanat. Hieman on jäätä siellä täällä. Tuommoisia ihmeellisiä suolakiteitä näkyy olevan tien pinta täynnä. Sillä on jotain tekemistä olosuhteiden kanssa. Niin taikka näin. Täytyy käyttää ralehki suihkussa tämän lenkin päälle. Jokseenkin jännittävän näköistä. Voi hyvä ihme! Kato! Just sammutin GoPro. Minä pistin justiin päälle. Kuinka se näin kävi? Kyllä, nyt törmättiin. Voittaahan ne lotossakin ihmiset. Kyllä. Pistää aitaa vasten tuon pyörän jo tien tukkeena. Mulla on tota... Mikä tää on? Mikä se nyt? Siis mä en näitä priorisoituja väyliä satasen. Okei. Okay. Mä lähdin muuten vaan kokeilemaan, miten nappularinkalla pysyy pystyssä. Pidi spiikkiä, että yllättävän hyvin nämä pitää ja sitten kävi semmonen vähän humpsis ja hurja määrä adrenaliinia läpi ihmiskropan. En mennyt nurin, mutta hetken oli semmonen tunne, että kohta mennään. Tämähän on ihan silleen viimeisen päällä. Joo. Mut sitten kaikki paikat muuten ei ole. Joo. Sitten kun pääsee siihen johonkin tuohon Verejämäen kohdalle, niin siinä on semmonen selvä kesän ja talven raja. Jep, jep. Joo. Ja mä ajan kaksi kierrosta. Harjasuola hunttu, sanoin. Okei. Okay. Joo. Tapio asti ja sitten pitää mä kautta Pasilaista ja sitten kehäytyselle ja sitten itikseen sitten siellä. On toisella kierroksella. Okei, okay, niin sitten tekee 50 per kierros. Niin. Joo. On tota 62 ajettu. Joo. Tota, nyt me kuvataanko mullekin joku Tapio tee tervehdys. Nyt kävi niin, että törmättiin YouTube-legendaa Tapio teehen. Haluatko lähteä terveisiin? Haluan. Terveisiä kaikille videon kahtelijoille kaikenlaisiin pyöräilyolosuhteisiin. Uskomanta sattuma, törmättiin Pohjois-Baana viimaisen päälle baanoilla. Täällä on ilman nastarenkaita lähdetty liikkeelle. Mukavat päivänjatkot, turvallisia ajoja. Jep, törmäillään taas. Joo, pietä jep. Yhteyttä. Jep. Moi moi! Kävipäs hauskasti. Viis kilsaa. Aikaa meni semmonen melkein 41 minuuttia. Eihän se ole paljon mitään. Terve vaan! Kauheako säikäi. 6 kilometriä ajettuna. Alkaa tuntua, että tästä jo vallan nautiskelee. Vähän on hyi. Pehmoiseksi pannaani mennyt tuolla takataskussa. Ihme mössöä. Menee takki pesulle. Hyi olokoon. Vuoden eka pannaani ja heti kävi näin.
Tiedättekö, kun mä kaivelin taskun pohjaa, ei sillä ollut enää mitään. Mun diagnoosi sanoi, että se banaani oli niin kypsä ja plösö, että siitä on se ylempi puolikas tippunut tänne johonkin reitin varrelle. Taskussa oli ennen tuommoinen löysä jämä siitä, mitä siitä jäljellä oli. Katsotaan, jos se täällä jossain reitin varrella näkyy se eka puolikas. En kyllä enää aio syyä. Vakavampaakin ihmisille voi saattaa kuin banaanin katkiaminen. Tää onneksi ei mennyt nurin. Banaani katkesi siinä tämän päivän tappiot. Tuonne minä en enää mene. Sen sijaan houkuttaa käydä tuossa suunnassa katsomassa, miltä väylä näyttää. 10 kilsaa takana. Taitaa olla elämäni hittää 10 kilometriä pyörällä. 1 tunti 8 minuuttia. Keskinopeus 8,8. Hyvänä, kun mä oon juossutkin nopeampaa, kun kerran meni aikoinaan Kokkolassa puoli maratoni alle 2 tuntiin. Mä oon ollut jotain 1 tunti 59 ja jotain päälle. Ihan ok kunnossahan täällä paanat on. Tähän tulee olosuhteesta mieleen, niin kuin olisi maaliskuu. Eihän se kaukana olekaan, mutta monesti maaliskuussa on ollut tällaiset olosuhteet. Saatiinpahan vähän semmoista vaihtelevaa olosuhetta CX-renkaille. Siitähän se päivän agenda sitten muodostui. Pystyssä pysyttiin ihmeesti. Stuntien matkiminen omalla vastuulla. Nyt on tullut aika pistää tämä pyöräilyvlogi-episodi pakettiin. Vähemmän jäisiä maantiepyöräilyolosuhteita odotellessa. Kiitän sinua tämän videon katsomisesta, hyvä ystäväni. Iloa ja rauhaa sinun päivääsi. Takkuu varmasti tapomme seuraavalla kerralla jossakin joskus pyöräilyaiheisten jutujuurten merkeissä. Kiitos, kun olit mukana. Heippa!